Tervetuloa webcastiin 100 tuntia tähtitiedettä tapahtumasta Tampereen Ursan järjestämästä tilaisuudesta Tampereen keskustorilta. And the same in English for all the international listeners. Welcome to rainy Finland, Tampere, to the central marketplace of the city where the local astronomy club Tampereen Ursa is holding a event in the internet bus of the city, and we would like to show the sun, but unfortunately the weather, as you can probably see from the image, is quite rainy and foggy, and the forecast is not providing any consolation for us, so it's not going to be any better, unfortunately. Eli säätiedotus ei myöskään meille tälle illalle kauhean paljon parempaa säätä ole lupaamassa, mutta katsotaan mitä me pystymme tässä sitten tekemään, ja meillä toki on muita tilaisuuksia tänään, että ei pelkästään jäädä tähän. Se on aikamoinen viive, että se voisi... Sorry about that. That was our technical testing of actually showing this same broadcast, but the delay seems to be quite heavy in the voice, and that's quite distracting to hear your own voice some 5-10 seconds after you say things. Perhaps you're wondering why I'm dressed like this. This is because our next event, starting at in about 3 hours, is a reenactment of the Great Debate in 1920. That was the event in Washington, United States of America, where the astronomers Harlow Shapley and Heber Curtis debated about the size of the universe and the shape of our Milky Way, and what's the nature of these mysterious spiral nebulae that had been observed, but nobody really knew whether they were island universes as of themselves or whether they are just nebulous gaseous objects. Since the event is quite memorable, it's still a sort of a milestone in our understanding of the Milky Way galaxy and our place in it. We thought that it's a worthy reminder of how science works, making assumptions and making conclusions based on incorrect and maybe even insufficient data, but that's how the science works, and that's how we will demonstrate it by reenacting the whole of the Great Debate. I will be playing the part of Shapley, and another club member will be playing the part of Curtis. Since this material has been preserved, at least from Curtis's point of view, and also the talk of Shapley has been preserved, we will try to be as authentic as possible. We also have a narrator who will explain the situation beforehand and also give a conclusion who was deemed to be the winner of the debate and why, and where each of the participants was correct and where each of them was wrong. Eli olen pukeutunut tosiaan tällaiseen vanhaan 1920-luvun tyyliin ihan sen takia, että meillä on tässä seuraava tapahtuma alkamassa vajaan 3 tunnin kuluttua Särkänniemen planetaariossa, jossa me näyttelemme yhdistyksen varapuheenjohtaja kunniapuheenjohtaja Kari A. Kuuren kanssa uudelleen kuuluisan suuren väittelyn vuodelta 1920. Tässä tilaisuudessa Yhdysvaltain Washingtonissa tähtitieteilijät Heber Curtis ja Harlow Shapley väittelivät siitä, mikä on linnunradan koko ja mikä on näiden mystisten spiraalisumujen luonne, mitä oltiin havaittu tuolla linnunradan laitamilla. Ja tämä väittely on edelleen merkityksellinen. Se oli virstanpylväs meidän oman linnunradan ja toisaalta aurinkokunnan paikan siinä ymmärtämisessä. Ja hyvä esimerkki siitä, miten tiede toimii sillä tavalla, että meillä on epätäydellisiä tietoja ja jopa osin virheellisiä mittauksia, joiden perusteella kuitenkin täytyy niitä johtopäätöksiäkin tehdä. Meillä tämä 100 tuntia tähtitiedettä on lähtenyt vähän vaihtelevalla säällä käyntiin. Eilinen ehkä oli paras mahdollinen päivä. Aurinkonäytöksissä on ehkä vähän vaikeaa näyttää ohuen pilvikerroksen läpi, kun fotosfäärissä ei yhtään auringonpilkkoa ole näkyvissä, ja taas vetyalfaputket eivät tällaista pilvihötöstä oikein tykkää, mutta iltanäytös keskustassa onnistui vähän paremmin. Meillä on ollut 65 katselijaa katselemassa puolikasta kuuta, ja aika hyvin niitä wow-efektejä siinä sai aikaan. The weather has not been very cooperative for the past 2 days here in Tampere. Not as bad as today. Yesterday was fairly good. Our solar viewing was partially successful. Unfortunately, there was still some high clouds which prevented the use of the hydrogen alpha telescopes or rendered them practically useless. And we have been able to show the photosphere that still shows fairly well through the clouds.
but unfortunately, since there are no sunspots, that was pretty useless. We could show the layer of the sun where there was actually nothing to see. On the other hand, we had a very successful showing of the first quarter moon, yesterday evening here in the same location. We had some 65 people, and I can happily say that at least 95% of those probably were people who had never actually seen through a telescope. So in that sense, the purpose of the event to show night sky or the day star of our own sun to people who have never actually witnessed any heavenly sights through a telescope, and that succeeded, and we got really nice wow responses from people seeing the first quarter moon for the first time through a telescope. Then it started raining and we had to pack in, so and it has been raining ever since, so that's where we stand now. But we still have an open door night at our club observatory later this evening, and we have another webcast from there starting at 5:15 p.m. Universal Time. And I believe that we will have a different theme there. We will have actually Mr. Galileo Galilei, or a replica of Mr. Galileo Galilei, hosting the webcast at that time, and we will also have the telescopes or replica telescopes of Galileo Galilei shown there at the evening, and also the replica of Isaac Newton's first working reflecting telescope. So we'll see you again soon in about 7 hours or so, and have another webcast at 5:15 p.m. Universal Time at the local club observatory. Meillä on tosiaan illalla avointen ovien ilta tuolla Tähtitornilla, jossa webcastia pidetään myöskin Suomen aikaa 15:08 illalla. Eli auringonlaskun aikoihin. Voi olla, että sää silloin on ehkä siinä mielessä parempi, ettei ainakaan saada vettä, mutta tuskin meillä kirkasta taivasta ja kuuta varmaan emme pysty näyttämään, mutta meillä on silti siellä paikalla historiallisten kaukoputkien kopioita, ja esittelemme sitten tarkemmin siinä web-lähetyksessä illalla Galileo Galileon kaukoputken kopio ja myöskin Isaac Newtonin toimivan peilikaukoputken kopiota, ja uskoisinpa, että teidän hostinne sitten tuossa illan webcastissa on itse Galileo Galilei, tai ainakin mies, joka hyvin paljon häneltä näyttää. Mutta tässä ehkä tältä erää kaikki täältä sateiselta Tampereen keskustorilta. Kelloni näyttää, että meillä vielä ehkä tässä minuutin verran on lähetysaikaa jäljellä, mutta tosiaan toivomme, että tähän meidän nettinyssä tapahtumaan nyt täällä keskustorilla tulee jonkun verran ihmisiä, ja ainakin eniten me olemme mainostaneet tätä vajaan 3 tunnin päästä alkavaa suurta väittelytilaisuutta, tai tämän suuren väittelyn toisintoa tuolla Särkänniemen planetaariossa, johon tosiaan yleisöllä on vapaa pääsy, että ilman muuta, jos teillä on aikaa ja tilaisuutta, niin tulkaa toki Särkänniemen planetaarioon kuuntelemaan historiallista väittelyä, ja pukeutukaa tietysti tyyliin ja arvoon sopivasti, koska tämä on Yhdysvaltain tiedeakatemian järjestämä tilaisuus, jossa myöskin 1920 pukeutuminen oli ajan hengen ja arvon mukaista. Ennen tätä suurta väittelytilaisuutta on kello 14 alkaen ihan normaali planetaarionäytös. Jos haluatte varmistaa hyvät istumapaikat, niin kannattaa mennä planetaarioon vähän aikaisemmin ja ostaa lippu planetaarionäytökseen ja jäädä sen näytöksen jälkeen sitten istumaan paikalleen ja odottaa, että professori Shapley, eli minä, saavun paikalle sitten professori Curtisin kanssa, ja käymme sitten mittelemään sanan säilällä, että mikä se linnunradan koko oikein on ja kumpi on meistä sitten oikeassa näiden spiraalisumujen luonteen kanssa. Mutta näihin tunnelmiin ja näihin näkemyksiin päätämme täältä Tampereen keskustorilta harmaan sateisen lähetyksen, ja palaamme sitten illalla Tähtitornilta Suomen aikaa tosiaan 8:15 illalla tai 20:15, ja katsellaan, että minkälaiset tunnelmat siellä on. Ja tosiaan niille kuulijoille, jotka tässä suomen kielistä osiota kuuntelevat ja Tampereella ovat paikalla, niin silloin on Tähtitorniin kevään aikana nyt viimeinen pääsy yleisöllä, ja tällä kertaa se on vielä jopa maksuton, että jos ette sinne tornille koskaan ole tulleet, niin nyt sinne kannattaa tulla piipahtamaan ja katsomaan, että mitä me siellä oikein touhutaan. Nähdään illalla tornilla. And once more, for all the international people, we will have the other webcast from our club observatory starting at 5:15 p.m. Universal Time, so it's in a few hours, and we'll see you soon at our observatory, and we'll be talking about the replicas of the historical telescopes then. So long for now.